Sääntöhän nyt vuosin, niin puutjista nyösä kämmeen, mä tiedä, kun se on roittaa, kun olpaa, niin tiedän, että ne nyösä Tuotu kaikki. Tuoli särnyttään. Ei, mä oon särnämättä. Alku muu. Ei ihan. Jättää särnätynneitä. Ei tarva sarvuota, väpä kämmeen. Ina sanaa. Niin, silloin tehdään. Sanella pitää lähteä söttön tuohon kuorossa söitä. Se on ihan selvä. No joo, siitä on 5 vai 4 Ja karkkat se. Paslaan on Joo, mutta se. kyllä jos kerran sanoo, että söi, niin kyllä siitä... Villeen opukas järjestä lähket silloin, kun me muistsana nää jaustin. Niin tuohan se jaustit. Sanilla läpäitä keuloakin. Näitä otokuputtaa. Tokatte huttit varre, niin manga sanilla tän hutti ja sekahedelmassa. Panpaa sookkupuun. Me tiedän. Nää on miitet vuoppit po. Joo. Tää on yhtään kuullut, kun Leo puhuu saamea. Syys läpät sekaamäteli sakkoon. Entäs sepet mun puol. Siinä oli kuuluisa, kun Sanila sai. Oli. Me Inaarissakin lapsena jo kuului. Tuli 3 kilon laatikko saikkaa ja sitten oli vielä toinenkin semmonen puoli. Siinä oli pikkupannu, niin 50 rammaa pani semmosen Tän kokoinen uuni aika. 4-5 kupin pannuun. Pani niitä höystää. Ihan. Kyllä se isä sanoi, kun laululla Suklaa 3 keitti. sekuntia kuussa loppuelämän. Oli 3 se sekuntia suussa loppuelämän vyötäröllä. Tukkakin nousee. Olisikokin hienoa? Äkkäs laitat dementtiä. Niin. Ja Paitsi mun Hille Hilpoon topen kirakkas suon. Ja Mm. sanoista. Vältsep suhkat, vältsep tap njuotti jaura, vältsep seinismiel. Kalmi pirtti. Koossa. Njuotti jaura. Joo. Ja suhtiko sannan tuotti jaama. Ikä lähtö. Kiitos. Maitti täijä. Joo. Vähän likainen. Pikkuleipä. Jympuetkän kuori. Tähän päivään jopa niin. Eikö se ole leipannut? 3 yhdellä iskulla. Ei se 13. Mitä se on? Nämä kyllä palateen lopu ikinä. No. Voimme maistaa suuri. yhdessä. Vähän nuo on hyviä keksejä, nuo on aivan sikahyviä. Keks.